Tiikereiden Tommi Siirilä lähitapiolla pisteitä 3 kappaletta tänään ja aika kovaa pelaamista Rientoa vastaan. 3-0 voitto tällä kertaa Riennosta. Vaikutti siltä, että semmoinen aika rutiinisuoritus, olitte koko ajan pikkusen edellä. Joo, kyllä ehdottomasti oltiin, että ei pitää olla tyytyväinen 3-0 voittoon, mutta tosiaan peli ei mitään mun mielestä kaunista ollut vielä, että alkukaus, vähän on hakemista vielä monissa asioissa. Niin teillä on aika paljon ollut porukkaa menossa, sinä ja Lelu maajoukkueen mukana ja Hyvärisen Pasi pistää nyt sitten opiskelut sille mallille, että saa kevään aikana keskittyä täysin lentopalloon. Se varmaan kuitenkin vähän näkyy, että yhteisiä treenejä ei niin paljon vielä ole. Joo, kyllä totta kai näkyy. Että. Mutta ei siis, henkilökohtaisesti voin sanoa sen, että niin kuin yllättävän hyvin on löytynyt jo täällä tämä homma, vaikka niin kuin tosi vähän on reenejä alla. Mutta ei kyllä, tästä näin. Kaus on vielä pitkä. No mites toi yhteispeli Kihon kanssa? Välillä vaikutti, että vielä ei osin passit ehkä matalaksi, että pitääkö olla vähän korkeampaa passia siinä, kun pateriin tuut? No joo, muutama jäi, mutta niin kuin sanoin, niin yllättävän hyvin on mun mielestä näin tai nopeasti löytynyt tuommoinen jonkinlainen yhteinen säveli jo, että kyllä se totta kai parantamisen varaa on vielä. No mites kun Kokkolaan tuli takaisin, silloin kun Tiikerit nousi mestaruusliigaan, niin silloin meininki oli Kokkolassa vähän toisenlaista, silloin lähdettiin taistelemaan sarjapaikan puolesta, niin varmaan tällä kertaa tulit hakemaan Kokkolasta ihan pokaalejakin. Kyllä ehdottomasti, että ei ole mitään muuta tavoitetta kuin Suomen mestaruus. No minkälaisten asioiden takia tulit takaisin Tiikereihin? Minkä takia sitten kun mietit vaihtoehtoja, niin valitsit Kokkola? No totta kai, täällä on hyvä organisaatio ja sitten niistä ajoista kun mä täällä olin, niin homma on mennyt tosi paljon eteenpäin ja ei vielä en ole keksinyt mitään moitittavaa, että kaikki toimii kyllä ja sitten totta kai kova joukkue, hyvä valmentaja ja en mä tykkään kaupungista, ei ole mitään moittimista. No Tommi Tiilikainen on tässä parin vuoden aikana tehnyt Kokkolassa hyvää työtä, moni nuori pelaaja on kehittynyt hänen alaisuudessaan. Se on varmaan aika tärkeää, että on semmoinen coach, joka pystyy viemään nuorta kaveria eteenpäin. Kyllä ehdottomasti on tärkeää ja Tommin tunsin jo ennen tänne tuloa, että se tosiaan Kuortaneella pari vuotta mua jo valmenti, että ei niinku tiesi mitä tulee olemaan. Hyvä, kiitoksia haastattelusta, onnittelut hienosta pelistä ja 3 pisteestä. Kiitoksia.